Tässä videoklipissä tutustutaan käsitteisiin pariston lähdejännite, sisäinen resistanssi ja napajännite. Kuormittamattoman pariston napojen välistä jännitettä sanotaan lähdejännitteeksi ja sitä merkitään kirjaimella E. Lähdejännitteen suuruudet voi vaihdella paristoissa ja tyypillisimpiä lähdejännitteitä on 1,5 volttia, 3 volttia, 4,5 volttia, 9 volttia ja muitakin jännitteitä esiintyy. Kun paristo kytketään virtapiirin osaksi, se aiheuttaa virtapiiriin virran ja virta kulkee myös pariston sisällä. Ja koska paristo ei ole ideaalinen johde, sillä on itsessään myös resistanssia. Tätä resistanssia kutsutaan pariston sisäiseksi resistanssiksi ja tätä usein korostetaan siten, että kytkentäkaavioissa paristo merkin etupuolelle piirretään pieni vastusmerkki ja koko paristo pitää sisällään nyt sen lähdejännitteen, mutta myös sen sisäisen resistanssin. Ja nyt kun sähkövirta kulkee virtapiirissä myös pariston läpi, niin Ohmin lain mukaan paristossa tapahtuu jännitehäviö. Pariston sisäinen resistanssi kertaa virta. Tarkastellaan tätä asiaa vähän tarkemmin ja pyritään piirtämään potentiaali esimerkkipiirissä. Eli meidän piiri koostuu paristosta, pariston lähdejännite E ja pariston sisäisestä resistanssista RS ja sen lisäksi piirissä on yksi vastus R. Ja kun paristo kytketään tähän virtapiiriin, niin se aiheuttaa virran ja silloin puhutaan, että paristoa kuormitetaan, kun se aiheuttaa virran johonkin virtapiiriin. Ja silloin kun virta aiheutuu tähän virtapiiriin, niin tässä pariston sisällä kulkeva virta aiheuttaa sen jännitehäviön. Ja näin ollen se pariston napojen välinen jännite pienenee. Eli jos me piirretään potentiaalin kuvaa ja tämän virtapiirin funktiona, täällä pisteet A, B, C, D ja E, niitä vastaavat pisteet on merkitty tähän X-akselille ja Y-akselilla on potentiaali. Ja kuten aikaisemmin on opittu, maadotusmerkki ja miinusnapa tarkoitti sitä, että meillä on potentiaali 0. Kun ylitetään paristo, potentiaali nousee pariston lähdejännitteen verran. Mutta koska paristossa on sisäistä resistanssia, niin siinä tapahtuu jännitehäviö, siis sen pariston kohdalla jo, ja tällöin sitä vastaa tämä B ja C pisteen välinen lasku tässä potentiaalissa. Sen jälkeen kuljetaan johdinosuus C:stä D:hen, jonka jälkeen tulee piirin komponentti vastus, jolla on resistanssia ja siinä tapahtuu jännitehäviö, R kertaa I ja E-pisteessä ollaan taas nollapotentiaalissa. Ja nyt mitä suurempi virta pariston läpi kulkee, niin sitä suurempi on myöskin se jännitehäviö siellä pariston sisällä. Kuormitetussa paristossa tapahtuu siis jännitehäviö ja näin ollen kuormitetun pariston napojen välillä vallitseva jännite on pienempi kuin kuormittamattoman pariston napojen välillä vallitseva jännite. Ja tätä kuormitetun pariston napojen välistä jännitettä kutsutaan napajännitteeksi ja merkitään UN ja se voidaan laskea vähentämällä pariston lähdejännitteestä pariston sisällä tapahtuva jännitehäviö, joka on siis laskettavissa sisäisen vastuksen ja virran tulona.